Ja holaa! Holaa! Tämmönen taas näitä meidän tarjousläystäkkeitä. Tällä kertaa nyt sit spaar. Joo. Kuinka moni muistaa spaarin? Se oli vielä mulla opiskeluaikoina niin lähin iso kauppa, missä asuin. Joo. Sammunkadun spaar. Joo. Mutta ei ole Suomessa sitä enää. Siinä oli munia alle eurolla 12 kappaletta. Tosin nää ei taida mitään vapaan luomun olla. Ne on kanarian munia kuulla. Joo. Sitten oli Fuerteventuralaista, oliko tää kasleria? Niin, näyttää ainakin olettaisin. 399 kilo. Joo, sitten oli se vinetto. Ai niin, ja sitten oli taas tutun näköinen, mutta tää on näitten joku tämmönen oma. Joku taas vie. Oma merkki. Oliko näillä pottuja sä meinasit? Niin, pottuja, 3 kiloa 229, että siinä ei nyt ei pärjää meille. Ei. Tai ainakin on siis samoissa. Mutta ollaan me suomalaiset aikamoisia potunsyöjiä. Niin. Perunoita ja ruskeita kasvia. Oli halva. Mm-hmm. Oli tuplahintaista ainakin salessa. Ostin viime viikolla noin €3,9 appelsiinit. Kyllä. Sitten on vähän punaisempaa lihaa tässä. Paistia, noudanpaistia 9,95. Se on täällä semmoinen hullujen päivien tarjoushinta. Mikä tarjoushinta. Joo. Sitten oli, ja kala oli kalapaistia. Mutta tuosta nyt salmon, sehän on ihan lohta. Lohta. Lohtahan joo, tuo. File 12,95. Tuo on pakko olla jotain tuontikamaa, ei siellä mitään lohet no lennä. Onko se Norueko, onko se norjalaista? No niin onkin. Joo, pakaste lohta siis. Joo. Miksi siellä lohta? No voi se nyt lentokoneella tulla. Ai, niin joo. Siis, niin kun se, sen... siellä lohet lennä? Ei kukaan asu. Niin. Ui. Niin. No, en tiedä. Tää on jotain kapitaan. Joo, sit toi vuohenjuusto tommonen kilon pötkälle, 995. Mm. Sitten oli salamia. Joo. Ja täällä on tälle jännä, joka usein nää salamit tämmöisellä laakella, vähän tämmönen lautainen tai tämmönen, missä on joo, tosi vähän. Tässäkin on 75 grammaa. No, muistelisin, että se ei ole edes uudelleen liimattava kiinni semmonen. Ne on vähän hankalia, joo. Vedät sen auki, niin se sitten, se on niin kelmu, joka siitä lähti. Joo. Ja se on syötävä kaikki. Ja ensin, kun menee sinne lihalle, niin tompas täällä halva, mutta sitten kun alkaa katsoa, että kun näissä just tämmöistä 75 grammaa paketissa, niin ei se sitten enää niin ei paljon niin hullun halva olekaan. Tuolla oli noita minipitsoja. Ja tuolla oli taas tämmöinen joulukinkku. Joulukinkku, minipitsoja. Joo, pinaattia. Tanskikset taitaa ekstralta saada samoissa hinnoissa. Joo, me mietittiin, että Lidlin ja Extran ja Rainbow ja mitä näitä on, niin ne taitaa olla aika samassa hinnassa. Ja täällä on nämä samat äyriäiset kuin siinä Dinossakin oli. Ja sitten jotain muuta pakasteja. Tätä mä katson, tää on mun mielestä halpa. Nämä oli näitä rapupuikkoja, mitä sussiinkin voi laittaa. Okay. 79 senttiä lasia. Selvä, sitten oli jäätelö siellä. Joo. Käännetäänkö sivua? Stracciatella. Pimpelikoulu, on aika kääntää sivua. Mä muistan. Tää on tästä Actimelia. Siinä on nyt 6 kappaletta, €9,99. Mm-hmm. Tuli mansikkajukua, 0,88. Kakao, makau, juomaa. Juu, näitä me juotiin. Ollaan useampanikin loman aikana maisteltu. Mm. Hyviä ovat. Tuommoiset milkkikset. Ja on tosiaan 3 kappaletta noita. Joo. Philadelphia on halpaa, €4,45. Joo. Siinä on nyt sit margariinia. Ja tossa oli ilmeisesti maitoa, mölöä siinä. Olisiko? Mm. 0,73. No huom, maito on lasten juomaa, sitä ei juo aikuiset. Mm-hmm. Mm, muistakaa lapset sitten sanoa näin vanhemmille. Niin. Ei siellä Espanjassakaan. Sitten on Nestle Muroja, €8,9. Se on ihan tommoseksi niin kuin merkkituotteeksi edullinen. Täällä on tämmönen Nuevo Mug Cake Dr. Oetkerilta. En oo kyllä... Eli siis kuppiin tehtävä kakku. Niin, en oo. Pitkä aikaa on käynyt katsomassa Suomessa tota väliä, joo, että olisiko täällä. Tätä me mietittiin, että onko tämä joku tiiviste vai mikä hässäkkä tää on. Onko se kermaa vai kondensoitua maitoa vai mitä on. Okei, okay. Olisiko pimpelipommin aika? Pimpelipommin aika. No tuo, täällä oli vielä. Täällä on niinku tämmönen baby tai lasten, niin siellä on sitten vanukasta. Että... Ja sitten siellä oli näitä El Bimboja täällä. Jouluosasto, no se ei nyt ole kovin ajankohtaista. No ei, mutta näitä lindoreita täällä oli hirveän paljon erilaisia. Joo. Eikä nämä ollutkaan halua, nämä oli suht kotsamahintaisia täällä nämä lindorin putket. Sitten oli tämä ihan tämä mantelipähkinäosasto taas. Näitä. Ei näissä mitään, nämä on tätä samaa kamaa, tuossa on taas noita tuttuja.
Tota mä nauroin, että oli tota Turon della Casitos. No vähän oli niin kuin noita Smarties-rakeita. Ostettiin pussin. Sai siis ihan pussissa. Tuli jos videolla näkyy se pussi. Keltainen pussi. Pimpi bom. Pimpi bom. Tonni kalaa. Joo. Tässä hinnassa oli kuin linossakin. Perus oliiviöljyä. Ja sitten oli Del Monten ananaksia, 3 kappaletta. Se on Del Montex edullinen. Joo. Mitäs muuta? Majoneesia. Hellemanssi on tuttu täälläkin. Sitten oli 49 tomaattia frito. Mä en tiedä, onko se nyt sitten tomaattimurskaa vai paserattua tomaattia, mutta sekin on. Siinä on 3,5 grammaa. Mm-hmm. Sitten oli tämä kaikkia kiinnostava limsa-osasto. Ja sielläkin on Pepsi. Vähän päälle euro. Euro 0,5, 1,5 litraa Fantaa. 2,70 oli toi Tupäkki. 4 litraa Coca-Colaa. Sitten on 2 litraa 25. Euro 2,9, 7-appia. Niin. Jännä pullokoko. Joo. Se on nyt, kato, se on tämmönen erikoistarjous. Mm. Ilmaiseksi 2,5. Niin, siinä lukee semmonen, joo. Ja sama tossakin lukee. Niin. Joo. Eikö tää klipperi tullut samassa tehtävä, kun eikö se ollut 7-appin? Taisi olla se paikallinen tehdas. Klipperähän on Kanarialla tehtyä ja se on se niiden paikallinen Jaffa. Mm, sitä oli se mansikka on ainakin testattu. On testattu. Kaikkia niitä on testattu. Sitten on Sevenappi Tölkki 041. Tämä Aquaris on sitä urheilujuomaa 062. Mm, sitäkin juotiin silloin siellä. Sitten oli Mango Nektaria ja toi on varmaan persikkoa. Sitten oli tätä hienompaa vettä. Hieno pullo. Ja sitten tämä vähän vanhempia kiinnostava. Älkää. Sielläkin täälläkin taas ne energiajuomat. No alle 16-vuotiaat sinne kiinni. Niin. Joo, tässä mä vaihan asentoa. Nonni. Eli Power Kingiä 0,3 tölkki 0,70. Se ei ollut puoli litraa. Kato niinpä onkin. Se näyttää 0,3 tölkiltä. Holopa. Sitten oli toi V. Kuoraan. Joo. Sitten oli Tölkki Tropikaalia 0,54, se on paikalliseksi kallis. Ja sitten siinä oli näitä 2,09 ja 2,39 San Miguelia. Se on sitten 6 pulloa, 2,5 desiä. Joo. Sitten tuosta pistetään vähän tujumpien hintoja, Johnny Walkeria lähtee siihen. Täällä on tää viidiosasto. Tää oli sitä hunajadrommia. Jota mä nauran tämän Fraxinetin hintaa, kun vähän päälle 4 euroa, kun Suomessa se on mun mielestä jotain, meillä on tyyliin tuplata ainakin se hinta. Mm-hmm. Joo, sit oli vielä siinä. Ja täälläkin on joku, tää on nyt joku ihan, eikö on se Schwarzkopfin tuo tukkaväri. Niin, 1,97. Sitten tätä me katsotaan, tämä Nivean Dödö, tämähän on tosi halpa. Tai euro 4,5, sehän on yleensä lähemmäs 3 euroa. Huipputarjouksessa 2:lla alkava hinta, mutta vain vaivoin. Eipä siinä. Hei, sitten oli tämä haukkuruokia. Elukka-osasto, eli siellä on haukun noita pipanoita 3,4,5,4 kiloa. Sitten on Pedigree, tämä oli taas tämmöinen 1,10 euroa, ja sitten toinen puolen hintaa. Mm-hmm. Ja sitten on kissimirriä, viskassia, 4 × 100 grammaa, euro 2,8 ja sitten toinen puolen hintaa. Joo. Ja tässä onko tämä halpa? Meni, niin, kommentoikaa, onko ne edullisia. Sitten oli Fire, ja se nyt oli vähän niin kuin vertailukelpoisempi Suomeen. Puoli litraa, niin euro 3,5. Mm-hmm. Ja sitten oli finissiä. Aina sitten oli tätä hiekkapaperia. Mutta 12 rullaa euro 85. Joo. Sitten pimpelibom. Sitten viimeisellä sivulla oli näitä joulun lahjakoreja. Siinä on jokaiselle sopivan hintasta, jos haluaa lahjaksi antaa. Tuolla oli paikallista rommia. Joo. Lentokentällä. Sekin näkyi tuliaisvideolla tai jossain. Mm. Tai näkyykö ehkä? Ehkä näkyy. Katsotaan. Sitten täällä on tämmöisiä, mitä palveluja on. Mm. Joo, täällä oli siis ihan kaupan puolesta niin shoppailupalvelut ja kotiin tuomiset ja avustamiset paikan päällä ja ilmaiset pysäköinnit ja muut. Että hyvä palveluyhteiskunta. Joo. Jees. Tämmöisiä tunnelmia. Moi moi!
Adios!